Yölinjalla Pekka Sauri. No, Kluntsila, terve. Terve. Joo, minä olisin tuossa vaan, kun ei ole pitkä aikaa sulle soittanut, niin anteeksi, kun mulla on vähän ääni meni, kun ne vielä epäilee, että niin tuli kurkkusyövän poikasta, niin Epäilevät vai? Niin, kun tuosta kävi. Kaikkihan tässä muurien jalat on mennyt. Ne vissiin naurattaa tämä homma, kun persellä, niin ei verenkierto, sukeritauti ja kaikki hevon vitut on, niin ne meinaa, että ne amputoivat nuo vielä ja sitten kaikki muut ja niin poispäin, mutta niin minun tuon kissan tuon Helkatin kanssa oli mökillä, niin perkele tuli niin 4 hamppia kyllä ja niillä oli sitten venäläinen, en minä nyt sitä voi huorasti sanoa, mutta sanotaan näin, että niin huolimaton nainen. No, siinä käytiin saunassa ja nämä hankasivat sitä, mutta kun minulla on tuo sokeritauti, vaikka minä olen Viagraakin syönyt, niin se ei minuun vaikuta mitään. Minä olen Alatopi Einari. Niin perhänä pantiin semmoinen vetonen 4 sälliä, niin, kun ne oli hanganneet sitä venäläistä, niin ne pani hatun kiertämään ja semmoinen 100 euroa siinä oli ja minä olen Rovaniemen miehiä, minä en osaa, mutta niin sanotaan, niin kuin siellä Helsingissä sanotaan, että niin minulla on klyyvaria. Se on kuin ruutisarvi. Siis nenä? Niin. Niin, niin semmoinen veto pantiin, että jos siinä hangatussa kamppeessa, niin pidät sitä 10 minuuttia, niin potti on minun. No eihän siinä mitään, minä olen humalassa perhana meni ja 11 minuuttia kului, niin kaveri taputti mua sitten selkään ja sanoi, että kyllä nyt riittää, että niin potti on sinun, niin se toinen kaveri sitten kysyi minulta, että no miltä se tuntui, että no kato, kun se tämä venäläinen akka sitten, niin jossakin siinä 7 minuutin kohdalla, niin se vittuillessaan hirviän pierun päästi, niin mä sitten vaan sanoin, että niin muuten minä olisin siitä joutunut lähtemään pois, mutta kun onneksi tuli tuo raisilmapuhallus. No miten sä nyt näin vanhana miehenä tommoseen sotkeudut? No eihän sitä, kun sitä humalassa on, niin eihän minulla ikka ole vielä 50, mutta niin nämä kaikki helvetin sairaudet, niin No minkä sellainen maku siitä jäi siitä touhusta? No kyllähän se aamulla rapulassa vitutti, kun ne kertoi se, kun itse ei muista mitään. Sä et muistanut mitään koko jutusta vai? No en tietenkään. No kannattaako sitä nyt silloin muistamattomaksi mennä? No kyllä se parempi on tuommoisia asioita olla muistelematta. Niin tietysti, mutta... niin. Kyllä sitä piru vie, niin ei sitä pitäisi mennä niin nenineen sinne, missä toiset on ollut munineen. Mistä sä tiedät, että se on totta, mitä ne kertoo? Ehkä ne jälkeenpäin niin pisti sua halvaan. No ei, kyllä mulla semmoinen... Ja sittenhän siinä oli vielä meidän joku lääkäri sen homman jälkeen. Niin on se perkele vittumainen homma, kun räkä tuli niinku kakaralla nokasti ja sitten meni ihan punaiseksi nokka. Niin perhana vielä niin harvinainen tauti, kun nenätippuri tuli siitä. Minä olen nyt 3 antibioottikuuria syömässä. Sä nyt kerät itsellesi tauteja niin, että... Niin, nenätippuri tuli siitä. Niin. Perhana.
Kenes vika tää oli? No kyllähän se on oma vika, ei se siitä ole. Mm. Niin. Kyllä se on perhana kaiken näköistä vettä tapahtua, niin kaikki helvetin tauvit vielä, niin vielä sai saatana niin nokkatippurin perkele. Niin kuin viinapäässäs. Niin. Viinasta nämä kaikki johtuu, nämä tauvit, luulisin näin. Mutta Onko mitään opittavissa tästä? ei muuta kuin, no on siinä silleen opittavassa, että niin ei muuta kuin ei anna periksi ja huumori yllä ja ei kun lisää paskaa housuun. No niin. Kiitoksia, On siinä. kiitoksia väliraportista Grunssilla ja mennäänpäs eteenpäin.